Lippo tulee. Ja nyt tulee sivallus, mutta päin Jokeri-pelaaja ja nyt on kiire. Lippojoki saa onneksi sinne sitten mukaansa tilanteeseen Vileenin ja vielä nuori saipalainen hoitaa tuossa hyvin, että kun Jokerit saa miehen pois rangaistusaitiosta, ei siniviivalta päästetä Tomek Valtosta karkuun. Ja näin tulee ainoastaan pelikatko, kun ukot ovat siinä ruuhkassa. Nyt täytyy myös antaa tunnustuksen sana Tomek Valtoselle. Hänkin on pelannut 11 minuuttia 19 sekuntia, kun aikamiehet murisematta ja tekemättä niitä kolttosiaan, mihin tämä lahjakas laitahyökkäjä aina välillä syyllistyy.